kaljasta kysymys. Kymppi ensimmäinen. 11. Ensimmäinen. 12. 13. 13 ensimmäinen. Toinen. Anteeksi, ei kuulu. Markka. 14. Katoppa nyt koko summa heti kerralla mitä löytyy. 13 ensimmäinen. 13 15. Ensimmäinen, toinen ja 15 Nessinen ole. Varmasti menee oikein. Hyvää päivää, Helkä. Jos sovitaan, että nostetaan 10 hintaan, niin pannaan 10 sikään. Mitä tarjotaan? On eka 3. kerta sorkkaroota toimitaan hyvää myöhemmin, jolla saa auki. Muassa varavieteri. Vessan lukko. Ja sitten on tämmönen haikummakone. Ja vaikka mitä, ja sitten on tämmönen urheilevan nuorukaisen lahkeeseen pantava pyykki pois. Ja pulttia ja mutteria mitä tarjotaan? Tuli 5. Näkee kyllä, että Yrjöllä on pyörä. 5 markkaa ensimmäinen. Ja 5 markkaa. Toinen. Ja 5 markkaa. Ja 3. kerta. Kyllä johtaja näyttää hyvää esimerkkiä. Ja taas tuli tavaksi. Kylläpä kuule Vieno riemastuu, kun tämä Olomoneen lapsia vetää. Se jo kiersi minua. Katsotaan, että mitäpä tarjottiin pelinappula? 2 markkaa. Ei tule kappaleille paljon, näitä on satoja. 2 markkaa ensimmäinen, 2 markkaa toinen. 3 markkaa. 3 ensimmäinen, 4. 3 markkaa. Siis onko nyt kappale hinnasta kysymys? 3 markkaa ensimmäinen, 4. 4 markkaa ensimmäinen, 4 markkaa toinen ja 4 markkaa. 3. kerta apteekkarille meni. 4 markkaa. Kasorilla on sama luokka. 2, 4, 5 kappaletta. Ja Onko se heinäkuorma mukaan? voidaan sopia heinäkuormasta mukaan kyllä jo. Oikein tehtaasta tehty. Ja mitä tarjottiin? 5 kappaletta. 5 Kymppi. Kymppi ensimmäinen, kymppi toinen. Lyö kiinni, näytetään tuota. Anteeksi. Onko 11? Tämmöset on. 11. 15. 15 ensimmäinen, toinen, 15, 3. kerta. Herätänkö vain? 3, 40. Ja kun markan, kun on niin pieni raha. Rantaselta. Viimeisistä puolen aikaa. Viimeisistä puolen aikaa pitää olla. Paljonko oli? 50. Kiitoksia. Ja sitten oli yhdistetty. Joo. Eikö ollut hintaa? Kyllä. Ei ole. Mutta pöydällä on. Ja sitten on vuorossa 4-jalkainen pöytä. Mikä oli hinta? Eipä tainnut mennä pöytäkään kaupassa. Siinähän on kehnoputeja taskilla. Ketä siihen, niin voisi laskea tavaraa. Tämäpä onkin tässä ihan tarpeellinen, kyllä ihan tarpeellinen. Joo. Mihinkäs se tarvitsee? Me on valmiiksi. Heikkiseltä harkittu teko. Kyllä minäkin voin mennä sen sinne. Sinäkin tuonne näkyy sut paremmin. Nurkkaan kuuluva pöytä. Oliko kallis? Minä voin näyttää. Kuka sanoo 10? Tulee seinällä, niin olvi saattaa loppua. Ja Aleksis Kivi on tämän lausauksen niin oletettavasti sanonut eikä piirtä. Kirjoittanut sopivalla. Mitä maksetaan? 5. 5 markkaa ensimmäinen. Puhuispa tietää mitä. Toinen.
Ja 5 markkaa. 3. kerta. Pieniä puutteita kaiteissa, mutta niin panee seinään päin, niin kukaan ei huomaa. Jaha, hinta pannaan vielä 3. Ja koko ryhti. Nämä on vaan 10 näitä nyt. Hyvä. Vielä on yksi sama. Nyt ei tähän mennessä ole vielä kalliita. Mitäpä tarjottiin? Voi. Taitaa vielä Jyväskylän antiikkihuutokauppa ja ottaa tosi rahat näitä. Pikkusen kun vaan putsaa, niin tyylikkäitä vehkeitä. Ei saa Martti noin paljon kuvata, ettei kasettaa. Ai jaha. Jos ei mitään tarjota, niin jäävät myymättä. Vievät liikaa silloin. Mutta sitten tulee sellainen, jota kukaan ei voi väittää, etteikö tarvitse. Oli nimittäin mestari. Mitä tarjotaan auttaa? Aivan ehdi. Pikkusen on käsiä pesty. Maallisia käsiä on. Ja pari nojaa tuolia keltaisella kankaalla. Täytä. Kahdeksan. 3. kerta. Sinne. Voit käyttää lavalla. Mennäänpäs pois hallin. Sillä voi käydä sillä lailla. Ne maksaa arvoa. Ei ikinä koittamaan. Mitäs yli halata? 20. Ketä? Vaikka tästä reunasta. En minä hirveän tiedä naisia halata. Sitähän joutuu linjaan. 20 ensimmäinen, toinen. Ensimmäinen, 4, toinen, 5. 5. Ensimmäinen, 100 toinen ja 100. 3. kerta nyt ei kuulu. Ja edelleen opettavaisuuden tarvitse. Ei siitä Lepottomien näköistä. 85 markkaa. Juu. Mitä tarjottiin? Koko laatikko. 5. 5 ensimmäinen. Onko ne heitä sulakkeita? Sulakkeesta tiedä, mutta sarvet on ehti. Siinä on sulakkeet ja sarvet. 5. Ensimmäinen, toinen, 3. Muovinaru, käy pyykkinarusta ja... No on se. 5 markkaa ensimmäinen, 5 markkaa. 10. Ensimmäinen, 10 toinen, 15. Ensimmäinen, toinen, 15. 3. kerta, ei tullut paljon metrille hintaa. Ja onpa sitten keltaista samanlaista ainetta. On niin liukasta, että ei tarvitse rastata ja kylläkeitä. Mitä oli kerään hinta? 20. 20. Ensimmäinen, 20 toinen, 20 3. kertaa. Yksi kerran, se on muovia. 10. 10. 15. Ootas vähän. Ainahan se on viimeinen lähes. Nyt saa viedä sen auto. Ja mikä oli tämä? Ensimmäinen, 5. Ensimmäinen, toinen, 10. 15. 20. Ensimmäinen, toinen, 3. kerta 20. Ja taas välillä punaista.
Viis. Ei apteekkari tule mukana tästä kaudesta. Kymppi. 15. 2. 25. Ensimmäinen. 25 toinen. 25 kolmas kertaa. Eipäs sotketa tätä nyt, että pysyy järjellä. Nyt kannattaa ostaa nuo puolit. Viimeisen edellimmäisen jälkimmäinen. Mikä oli hinta? Kymppi. Ensimmäinen. Kymppi toinen. 10 markkaa. Kolmas kerta. Kymppi. No kaivo, kun ihmeen kaupalla apteekkari vielä yhden kerran. Kymppi. Kymppi. 2. 25. Ensimmäinen. 25. Ja oliko hinta mikä? Vaan pienellä Jos pitää tyttöä ylös, niin sitten kato, esittää sulle siitä. Mulla on vartiolla ihan kohtaanteli. Onko sä kirjoittanut meidän empirikoneella? Aha, hyvä se. Aha, onko roplailu kovastikin? Kotimainen.